No niin, täällä taas. Semmonen kevyt 30-40 kilsaa oli tarkoitus pyöräillä. Ei mennyt ihan niin kuin ajateltiin. Eka mentiin vähän downhill-pyörää. Ajattelin, että meillä olisi ollut mountain bikeit, mutta meillä oli downhill-pyörät. En tiedä mitä eroa niillä on. Mutta tää oli aika hauskaa, vaikka oltiin vaan tolleen passing through. Näyttää, että menisi muka hirveän hiljaa, mutta oli toi aika pelottavaa sitten loppujen lopuksi. Tässä oli tosiaan tämmönen bike-parkki, jossa olisi voinut olla näitä ratoja vähän enemmänkin, mutta meidän tarkoitus oli kyllä mennä tuommoista vähän pitkää matkaa, vaikka toikin oli ihan hauskaa, mutta ehkä ensi kerralla sitten. Ei ollut kyllä mitään tarkoitusta, että mihin mentäisiin kiertää, mutta lähdettiin vaan sitten, kun oltiin päästy tästä tää alkumatka, niin lähdettiin vaan kiertämään niitä hienoja reittejä oikeastaan, missä viimeksi käveltiin silloin tuossa toisella videolla. On kyllä hienon näköiset nämä meitä täällä. Jonnesta voisin sen verran sanoa, että se oli vähän känkkäränkkä, kun Raukka joutui eka kantaa kaikki meidän kamat. Kun mulla oli tää GoPro, niin silloin ei ollut mitään muuta kantaa selässä. Niin Jonne kantoi kaikki vedet, koska näissä pyörissä ei tietenkään ole sitä vesijuomapullotelinettä. Ja kyllä se on se oikea sana, vesijuomapulloteline. Ja Raukka oli vähän kipeänä, niin se toi omat haasteensa tälle reissulle, että what the fuck? se on aika raskasta. Tai aika nätin näköistä. Ei se ihan ruskaa vielä ohi. Lähdettiin sitten Nuuksion päätä kohti ja Haukkalammen suuntaan. Ja sitten kun oltiin Haukkalampi oikeastaan ohitettu, niin suunnattiinkin jo sitten kattilaan, kunhan Jonne eka näytti, että miten se vähän keulii. Reipasta. Grillataan makkaraa. Päästiin suoraan tänne tulille. Kuuma. Sitten kun oltiin pieni snackitauko vedetty siinä kattilassa, niin lähdettiin kohti Saarilampea, kunhan se oli. Sinne oli hyvännäköiset polut ja merkityt tiet, niin
Oli ihan kiva. Eikä Jonnekaan valittanut ihan kauheasti tällä osuudella. Ai niin, ja sillä oli myös kumet. Ihan tyhjät kuulemma. Oli raskasta. No niin. On the road again. Mistä puolelta? Tuolta. Pitääkö me mennä tonne? Siitä lähdettiin Glassarin kierrokselle ja Not My Finest Moments. Oh no. Voin kertoa, että oli aika haasteellista maastoa. Oli melkein my first rodeo. Ja Jonne vaan pahtaa menee. Oi. Rent a bike, they said. It will be fun, they said. Aha! Oh, pretty. Suti vaan. Ei oo kivaa. Laita itse. En mä tykkää tästä. Sanotaanko, että siinä oli semmonen 1,5 kilsaa ihan hirveetä mettätietä. En osannut. No tää on aika kiva reitti. Meillä oli vuokrapyörät alla ja meillä oli enää 1,5 tuntia aikaa, niin lähdettiin sitten polkemaan takaisin päin. Ja oli aika poikki tässä kohtaa, että semmoinen 2,5 tuntia takana, 2 tuntia takana, niin vähän huonoilla eväillä, niin oli rankkaa. Ei päästy 40 kilometriin, mutta kyllä toi 28 kilometriäkin tuntui. Mutta oli hauska reitti ja ottakaa enemmän eväitä mukaan, kyllä toi sen verran rankka reissu oli. Mutta kiva.